out. Seppu PV, tänään me kuvataan Sky Warsia. Elikkä mä nyt täällä, mulla ei nyt ketään kaverissa mukana, koska mä ei kukaan, en mä kysynyt, jaksin kysy keneltäkään. Tai joo, tässä tarkoituksena nyt voittaa tää matsi ja tälleen, että me odotetaan tulla nyt vähän tota alkuluuttia. Elikkä avataan tää paska tästä näin ja sit katsotaan kuoleeko heti vai milloin kuolee. Joo, tästä näin. Vähän paskaa ilmii. Tää aika kakkaa tää kamaa kuule täällä näin, ei se oo mitään väliä. Mutta jos on frameeni, silloin on frameeni, ei oo kato kunnon kamaa, vaan paskaa. Työstön on tiimeeni, ei jumala, vinti. Puu. Noni, sit tohon on tollanen. Sillä ei tosta menemään. Voi vittu, mun yritit tiputtaa busihäkeillä alas. Kuule lähti häkit päälle. Hompel yrittää häkätä muutelta alas. Eli kuule onnistuu kuule vielä siinä. Mä oon niin vitun paska tässä kaivarissa, ettei jumalauta. Eli tuolla on se paska, noin. Vähän kusta. Voi vittu, saatana homo pää vittu. Voi vittu homo. Voi vittu, meni siellä alkippu apusääkellä alas. Häkit päälle. Nyt lähti häkeillä. Onks täällä ketään tällä saarella? Ei täällä saarella ole täällä ketään. No, voi vittu, saatana. Lähdetään tonne saarelle menemään. Joo, tossa tarpeeksi on hyviä jo blokkeja. Meillä nyt lähettiin sit vittu vetämään. Täällä on näin muuta tyyppiä jäljellä. Mä en näe niitä yhtäkään missään hevosessa. Voi vittu, mulla ei enää pää vettä. No laitetaan toi tohon, sit me lähdetään tätä vitu vesi helvettiin, noin. Sit laitetaan tää vitu vesi, kato tohon, noin, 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 nyt siinä on vettä. Sit lähdettiin kuule vaan vetelemään. Ei jumalauta, nyt kuule kuulee etsillä apusiakin päälle. Täältä tulee kato joku homppeli mun saarelle. Turpakeikan otta. Etsillä levis. Kuoliks se? Tosissaan se meni johonkin vitu veteen. Voi jumalauta. Otetaan vedet pois. Se kato vähän laavaa kato tilalle, niin sitten on hyvä mieli. Noin, nyt on vedet otettu helvettiin. Se enää kuule tukkaa kuule tänne junneille vaan. Nyt lähti. Ai vittu, se päästä nyt ylös. Se päästä vittu häkeillä tänne. Jumalauta, persepalo, seksi ja naalineekeri, hyvä, et sillä levis. Nyt lähti häkeillä. No, tulee kusipäitä. Tipu alas. Ei vittu, nyt tipu. Yes. Et sillä tippu. Nyt mennään tonne homoilemaan noiden kanssa. Tulee kai seksineekeri tänne päin. Tulehan tänne päin, niin namusta antaa namua. Ei se uskalla, kun se on nössö. Nössö. Kun se tiputtaa tätä vitu laavaa sillä niskauksen, niin nobo. Onko sulla mitään, millä mä sen tiputtaisin? Mä oon sitä apuksi väkkiä. Jos tiputat laavaa, niin mä tapaan sut. Ime munaa. Ime munaa. Kyllä enää onnistuu tuo vitun bovittaminen jolle. Ampuu vielä huti. Voi vittu, mikä neekeri. Pitäisikö laittaa tuohon vähän sille tyydykettä tosta noin tolleen. Noin toi tohon noin. Vittu, kun ei sanoa mitään vittu. Mä sen sytyttäisin. Perkelee. Voi perse seksi. Ei nyt, älä oikeesti oo vittu tosissaan, että sä menet noboilemaan sinne. Voi vitu jonne. Vittu, tää frame ois tällään just tällainen saatana kusiservo, nää vittu nobot. Vittu, menee aina noboilemaan. Mennään noboilemaan, vittu, menee noboilemaan, kun en uskalla vittu tapella. Vittu, mikä nobo kusi. Kusi aina sanoo, imen munaa vittu neekeri. Vittu, oikeesti mikä saatan paska. Vittu, hintti mee sinne alas. Vittu, kun tänne sanoo missään sytkäreitäkään ikinä, kun tää on niin paska servo. Voi vitun paska servo analiseksi sinne.
Saatana ne sytkärit on aina jossain hevon vitussa, kato niin saatanan paska serku. Voi vittu mä nussin tuon hevosella. Vittu mä, nyt sulla kyllä lähtee henkiin, jumalauta. Vittu tunge se saatanan bovio perään reikää, vittu homo. Vittu nyt mä tuun tappaa sut. Voi vittu se kun... No niin, nyt sun onks turpa, hä? Onks turpa, hä? Onks turpa, hä? Tää paska servu kato lagittaa. Tästä tää framee vitulla. Ei et silää levis. Mennään suoraan heti toiseen matsiin, jota tänne naps. Ja SV-kit. Voi vittu, mä saan mun kittiä. Tää on just tätä frameen laatua vittu. Älkää ikinä tulko tänne kusi servu. Saatana, moro. Eiks mulla kuulu olla ostomode? Joo vittu, täällä servulla sillä kuuluukin olla ostomode vittu. Jos permitkään antaa se. Se tosiaan hyvä. No se jumalauta saatana. Vittu kun tää regenaa tää mappikin näin vitu hitaasti. Tää on tää perus framen laatua. Joo. Ei vittu. No niin. Se oli aikakin vitu nänni. Nänni nipola pizza. Nyt kyllä lähti häkit päälle. Apu se soppaa näin vitun paljon. Ja nyt tietenkin toi pitää taas tuoda hevosella vetää. Et tietenkään taas mitään vitu armoria. Se on joku tulee tapantamaan. Se on niin vitu hieno hetki mielessä, jos tappaa jonkun jonne. No niin, sitä kun löytyy paskaa. Tuosta tollasi tonne tollanen ja tollanen. Nyt lähettiin kuule vetämään. No niin, saatana. Perse seksi. Hiyo! Oho, hiyo. Hiyo! Mitäs tätä vedää toi eka homppeli? Ai vittu se homopää vittu! Oi vittu! Joo, tämä matsi just tässä näyttää.